Tervetuloa uuden videon pariin ja tosiaan, kuten varmaan huomasitte, niin tuossa on Crownin nosturilla ja mulle tuo ilmastoinnin kompressori saapui ja nyt mulla on aikaa vaihtaa se. Ja kun auton myin pois, niin sovin, että sen auto sitten haen ja vaihdan sen osan ja käytän sitten tosiaan ilmastointihuollossa auton ja palautan sitten takas. Ja nyt olisi ajatus vaihtaa tuo ilmastoinnin kompro siihen. Toivotaan, että osa on niin kuin kaikki puolin oikein. Tässä on kaksi tiivistettä mukana. Ja tässä on tää itse kompura. Pohjapanssari mulla on irti ja tuossahan tuo kompura on. Huollapuolelle laittelinkin viestiä, että huomen tulisin sitten täyttelee tuo ilmastoinnin ja saa huomen sitten palautettua autoon. Ihan ensimmäiseksi tuosta ottaa toi hihna pois ja sitten pultit ja noi ilmastointiputket irti. Ja mä en sitä nyt sen kummemmin tossa niinku videolle ota, mutta katsotaan kun osaa irti, että mistä kohti se on niinku halki, mistä kohti se koppa on rikki, ja verrataan sitä sitten tuohon uuteen. Joo, ja tässähän onkin nyt vanha kompura pöydällä, ja tuosta näkee, koppa on mennyt halki, sieltä on niinku ihan pala lähtenyt, ja tuo pultti, mikä tossa on, niin se on aivan kiero. Ja tosiaan täältä on sitten jumissa, eli leikannut kiinni toi, ja todennäköisesti siitä syystä myös toi koppa on halki. Ja helppo paikka toi ainakin on vaihella. Se on niinku kolmella pultilla, yhdellä mutterilla kiinni tonne, ja sitten ilmastointiputket sinne. Tänne tosiaan vaihdetaan vielä ne tiivisteet. Ja laitetaan sitten nippuun. Ja niin se onkin sinne vaihdettu. Huomenna aamulla sitten ilmastointihuolto Moose Cars tuolta Juvanmalmilta, niin he sitten tekevät tuon ilmastointihuollon tuohon. Ja jos sulla on japskiauto ja huolto on vaille, niin ehdottomasti kannattaa viedä sinne, siellä on asiantuntevaa palvelua. Ei oikeastaan muuta tämän autokimpussa. Tämän suhteen on niinku korjaukset tehty. Ja tosiaan tuossa viime videolla mä mainitsin, että mä voisin esitellä tällä videolla sitten ton uuden auton. Ja tuossa aikaisemmin tuli mainittu, että mulla on se Toyota Alphardi niinku etsinnässä. Ja tosiaan Alphardin kävin hakemassa sitten ja voisin sen esitellä sitten seuraavaksi. Ihan ensimmäiseksi se oli ihan kauhean hirvitorni. Eli siellä oli 20 vanteet, 30 profiilin renkailla alla ja vakioalusta, niin BC Racingin alustasarja hyllystä ja sen mä tuossa tänään vähän asentelinkin sinne alle. Vähän tarvii hienosäätöä sen osalta. Mä huomenna vaihan siihen eteen kambersäätöpultit, niin saadaan noin eturenkaat vähän sisäänpäin. Nyt siellä on todennäköisesti positiivinen kamberi, eli ne on vähän niin kuin yläreuna tulospäin. Niin ne mä laitan siihen ja katsotaan sitten sen jälkeen, miltä se auto näyttää. Kun se on vähän matalampi mitä orkiksena ja vannetta alla, niin se katsotaan minkälainen peli. No niin, nyt on alustasarja auto laitettu alle ja en ole ehtinyt autoa vielä mitenkään ihmeemmin puunaamaan, mutta käydään vähän läpi, että minkälainen auto tämmönen Alphardi on ja mitä ominaisuuksia siinä on ja miksi just semmosen mä halusin meidän talouteen. Sain tosiaan Inkan lämmitetty kans tohon ajatukseen ja nyt meillä sitten on tommonen tossa. Joo, eli 2003 vuosimallia tää on. Tää on ANH10 2,4 litrasella koneella. Etuveto. Ja näitä myös saa sitten 3-litrasella koneella. Tähän kyseiseen yksilöön on todennäköisesti päivitetty toi faceliftin etupuskuri ja valot. Ne ei kuulu tähän vuosimalliin mun mielestä. Ja siinä on sitten 20-tuumaset Wärtsin vanteet alla. Tähän yksilöön on myös päivitetty LED-valot tohon taakse. Orkkisvalot on mukana. Ne olisi mulla ajatus laittaa tilalle, koska noi kerää kosteutta ja orkkikset jollain määrin mun mielestä näyttää ehkä paremmalta tossa. Ja tää yksilö on ollut nyt 4 vuotta Suomessa. Tähän on laitettu vetokoukku täällä Suomen päässä. Eli sekin on tosi iso plussa mulle, että pääsee sitten vetämään kärryä, kun tulee tarvetta sen suhteen. Ja BC Racingin alustasarja tosiaan asennettiin tonne alle. Säätövaraa on vielä tosi paljon. Kosmeettisia jälkiä tässä autossa on. Etupuskurissa on osumajälkiä ja ei ole mikään niinku täysin priimakuntoinen ulkoisesti, mutta autohan on 20 vuotta vanha, niin niitä väkisinkin on. Katsotaan tänne sisälle. Tää on tosiaan tummalla sisustalla. Kangaspenkit on kyseessä, mustat penkit ja musta kojelauta, harmaat alaosat. Varustelun suhteen tässä ei mitään niinku sen kummempaa oo.
Näissä on mahdollista saada liukuovet sähköisesti, mutta tässä ne on manuaalisesti molemmin puolin. Mulla ei tosiaan sen suhteen ollut mitään kriteereitä. Tää on tosi lepponen kiesi oikeesti ajella. Mä tykkään tästä tosi paljon. Tää on oikeesti mukava. Katsotaan kohta noin takapenkit, mutta mun ei tarvii karsia tästä ollenkaan niinku tilaa itseltäni. Jos takana on niinku turvaistuin selkämenosuuntaan, niin se ei vie niinku etupenkiltä sitä tilaa. Koska noi kiskot on tonne taakse asti. Näitä pystyy säädellä miten haluaa niinku etäisyyttä. Ja tosiaan sähköisesti kääntyvät peilit, sähkösäätöiset peilit. Ja sitten tuo kyseinen nappi, toi room, sillä saadaan sitten valot tonne pilareiden yläpäähän. Tosta kun kytketään päälle, tuonne syttyy nuo. Musta noi tuo oikeesti tosi kiva tunnelman, jos on yhtään pimeämpää ja ajelee. Tuossa on Pioneeri soitin. Se on tosiaan jälkiasennettu täällä Suomen päässä. Tässä on tosiaan sitten ilmastoinnin säätöpaneeli. Etupäähän tosiaan omat säädöt ilmastoinnin suhteen ja sitten tonne taakse myös omat. Paljon on kaiken näköisiä koteloita. Ovissa on tosiaan kotelot. Täällä on luukkua. Tuossa on luukku. Tässä on kans, mutta tää pitää fiksata, tää ihan kunnolla aukeaa, mutta siellä on pieni luukku tuolla. Siellä on tällä hetkellä noi johdot, niin saa puhelimesta suoraan musiikkia. Tässä on tämmönen taso. Tuosta menee tuo alas. Kattoluukun säädöt on tuossa, eli tästä saa sitten ton taima ja se kattoluukun auki ja kiinni. Tsekataan kohta. Ja tuossa on sitten lokero. Täällä on mukitelineet. Tosiaan joka penkillä on nämä omat käsinojat, tuet. Nää saa sitten ihan noin tosta. Ja sitten tossa on ensimmäinen hanskalokero ja täällä on toinen. Tää oli aika lailla niinku tämmönen täältä. Sitten tää kyseinen yksilö on tupla kattoluukulla. Eli tuossa on yksi kattoluukku ja tossa takana on toinen. Tää on tosiaan ihan manuaalinen. Tää tulee tosta noin ja tää nousee tolleen ylöspäin. Elikkä tuolla tavalla. Ja tosta vaan kiinni ja tuo tuohon eteen. Tässä ei oo muuta kuin sitten aurinkolaselle, silmälaselle oma kotelo ja ei mitään sen kummempaa. Voidaan tsekkaa toi keskimmäinen kattoluukku nyt se samalla. Eli tosiaan virtaa tarvii ja nyt kun mä lähden avaamaan, niin se avaa ton kyseisen verhon tosta samalla. Eli toi, miksikä tota kutsutaan tossa? No, näette kyllä. Ja nyt kun mä laitan kiinni, niin se tuo ton pelkästään ton luukun. Ja sitten toi pitää ihan käsin vetää tohon. Onks toi nyt joku aurinkosuoja? Sama mikä tässäkin on. Mut se on myös ihan automaattisesti. Tää on ihan manuaalisesti. Mut nyt me ollaan tässä keskirivissä ja täällä on sitten säädöt ilmastoinnille ja kattoluukun säädöt kans. Eli tuosta saadaan toi kiinni. Puhallusteho tuosta, lämpötilat ja valot ja tosta saa nuo kyseiset tunnelmavalot päälle ja tästä menee tuo noin. Tää kyseinen yksilö on tosiaan 2+2+3 malli. Tällä hetkellä on nostettuna tuo viimeisen rivin penkkirivi tänne ylös. Katsotaan kohta tuolta takaata. Ja näitähän on mahdollista saada sillä lailla, että tää on 8-paikkainen. Eli 2 paikkaa tuossa ja sitten 1. Mutta tää on tosiaan sitten 2+2+3. Mä itse tykkään tästä enemmän, koska jos tonne viimeiselle penkkiriville haluaa mennä, niin tästä välistä pääsee suoraan sitten istumaan tänne. Katsotaan kohta, miten noi penkit tosta laskeutuu. Mikä tässä Alphardissa on niinku mageeta, niin se on tää. Niin keskimmäisen rivin penkit saa niinku selkämenosuuntaa ja täällä tosiaan sitten lannevyöt niin päin. Ja keskirivissä on myös isofixit. Tää on niinku siistii tässä. Eli täällä ylhäällä on tämmönen nauha. Noin. Tuosta tuo ylös. Ja toi menee tuohon lukkoon. Selkänoja tästä ylös. Ja
tämä sitten säätyy käytännössä aivan tänne taakse asti. Ja nyt kun meillä on tässä tää toinen penkki, niin käännetään tää nyt samalla niinku ympäri. Noin. Eli nyt tässä on niinku molemmat penkit selkämenosuuntaan. Ja meillä on oikeesti tässä niinku paljon tilaa. Tosiaan nämä on tällä hetkellä vedetty aivan taakse asti, joten tavaratila sitten on sitä pienempi, mitä enemmän tänne haluaa jalkatilaa. Mutta täällä takana on niinku kolmelle hengelle vyöt. Ja jos ei tähän nyt tarvii tota kolmatta kaveria keskelle, niin täältä tota käsinojat alle ja täällä on tosi hyvin tilaa. 6 henkeä, niin kyllä mä sanoin, että ei tarvii ahtaasti istua. Täältä mahtuu sitten ihan tota välistä ulos. Ja tänne väliin totta kai saa kans tavaraa hyvin sitten jemmaa, jos penkit on noin päin. Ne on niinku ihan taka-asennossa, niin toi osuus on nyt sitä niinku säilytystilaa tuossa. Mutta jos ei tarvii niin paljon jalkatilaa, niin työntää vaan sen verran tätä sitten eteenpäin. Siitä aika lailla nyt näki, että minkälainen tää niinku sisältä, minkälaiset muunneltavuudet tässä autossa on. Ja aikaisemmin ei olla nähty tarpeelliseksi tämmöiselle tila-autolle, mutta tossa nyt kun on 2 kidiä, maunut ja kaikki, niin tää on niin paljon helpompaa. Tässä kun on vetokoukku kanssa, niin pääsee viemään tavaraa kärryllä ja muutenkin jos tarvii vaikka kuljettaa jotain tällä, eikä tarvitse tätä peräkärryä, niin sitten nostaa vaan tän nää takapenkit ylös, keskirivipenkit aivan eteen, niin tässä on oikeesti tosi paljon tilaa. Täällähän on kans sitten kaiken maailman säilytyskoteloita, juomatelineitä ja tuolla noi puhaltimen suulekkeet. Ne on ihan joka riville. Ja joo. Ei tossa niinku sen kummempaa. Mut joo, siinä olisi aika lailla niinku esittely tästä autosta ja mä tykkään tosi paljon tästä kamppeesta. Heittäkää ihmeessä oma mielipide tosta autosta, että miltä toi vaikuttaa. Jos mä olisin ollut skidi ja mun vanhemmilla olisi ollut silloin tämmönen, niin tää olisi ollut unelma. Tällä hetkellä mun faijalla on tämmönen 3-litranen. Tosin lapset ei asu enää himassa, niin ne vetelee mutsinkaan tolla. Mut onhan toi nyt helkkari kätevä. Tossa aikaisemmin on ollut puhetta silloin, että Markki piti teipata. Ja olihan se melkein teipattu. Se oli melkein ihan kokonaan teipattu. Katto tosiaan oli teippaamatta konepelti ja etupuskuri. Kun pääsi tuohon konepeltiin asti, niin lakkapinta oli niin huono. Ja heti kun se teippi tarras, lakkapinta lähti mukaan. Ei siinä. Siinä oli ajatukset, että okei, hiotaan se pelti ja sitten laitetaan teippi päälle. Mutta päästiin kattoon. Katossa sama homma. Mä en tiedä, huomaatteko tästä videon välityksellä, mutta tuolta on lähtenyt aivan paikoittain pitkältä matkalta tätä lakkaa pinnasta. Konepelti näyttää tuolta, eli lakkapinta on lähtenyt. Ja sama homma lokarista, tuosta lähti ja ovesta. Mutta tilanne on nyt se, mä otin sitten teipit pois, koska mä haluan, että se on oikeasti hyvä kuntoinen se pinta. Niin tää menee sitten ylimaalattavaksi tässä jossain vaiheessa. Niin saadaan se pinta sitten saman tien kuntoon. Sen takia tätä ei ole nyt näkynyt sitten videoilla kautta tota ei ole tehty tai tää ei ole ollut missään tapahtumassakaan. Se jää sitten nähtäväksi, että minkälainen tosta sitten kehittyy. Mut se oli nyt tää video pulkassa. Hei, mä kiitän erityisen paljon ja seuraavalle videolle otetaan tosta Wheel Speeders -tapahtumasta vähän koostetta, mikä on huomenna, mutta video julkaistun jälkeen se oli eilen. Niin tota, otetaan siitä koostetta ja katsotaan minkälaista settiä saada aikaiseksi. Mä menen sinne mukaan ja tänään tuli tätä T-paitaa, jokunen erä ja näitä olisi sitten ajatus halukkaille myydä. Ei mulla oikeastaan muuta. Kiitos kun katsoit videoa ja me nähdään taas viikon päästä, jos on tältä erää sitten. Morjes!